Morjens! Mä oon Kuismo Mokomasta ja te ootte Kaostsinen katsojia. Tosi hyvää palautetta on tullut ja ehkä näin itse vielä niin kuin tämmöisenä niin kuin soittaja ja kitaristina niin jotenkin ollut tosi hauskaa, että vaikka niin kuin levyn soundeja on nyt kehuttu jotenkin sekä siis biisien sisältöjä, mutta sitten myöskin niin kuin soundeja on jotenkin kehuttu ja se jotenkin tuntuu tosi hyvältä, että ollaan ehkä nyt sitten onnistuttu sekä sisällössä että mun mielestä sitten ihan tuotannossa, niin jotenkin tosi hyvä fiilis ja eilen soitettiin 8 uutta biisiä heti kärkeen tossa ja niitä on ihan mahtava nyt päästä soittamaan ja esittää ja tuntuu, että ne on silleen tosi mukavia niin kuin live-biisejä, että niitä on kiva soittaa ja niissä on hyvä jotenkin energia, niin tosi hauskaa päästä veivaan niitä. Se on ihan väistämätöntä. Me ollaan 25 vuotta tavallaan, ehkä voisi sanoa niin, että ollaan opiskeltu toistemme musiikillisia juttuja ja soittamista ja ideoita ja näin poispäin. Ja kyllä tässä tietysti, kyllä se varmaan kuuluu, voi olla tietysti hyvässä ja pahassakin, että voi olla, että uusia ideoitakin aina koitetaan tuoda tietysti mukaan, mutta kyllä mä nyt luulen, että siinä aika pitkä tämmöinen työsuhde nyt kun näin muotoilit, niin on se aika poikkeuksellista. Mokomaan suunnitelmat on, että tehdään nyt niin paljon keikkoja kuin vaan pyydetään, että nyt päästään uuden levyn myötä niin kiertää Suomea ja nyt keväällä on nämä jotain kymmenkunta keikkaa, isot kaupungit, kesällä kaikki festarit, mihin vaan nyt päästään ja näin poispäin ja sitten mä luulen, että syksyllä jatketaan kyllä, että nyt on niin kova hinku tehdä tätä hommaa, että painetaan menee. Riippuu paljon jengiä tuolla käy, että teistä faneista ja keikoilla kävijöistähän se riippuu sitten, että onko bändillä kysyntää. Käykää keikoilla.